Eiks tää oo ihan tyhjä? Mä oon kirjoittanut storian, kun mä olin 25-vuotias. Sitten 26-vuotiaana tuli tää mun ensimmäinen kirja Yhden yön pysäkki ulos. Mä oon kirjoittanut Tanskassa, mä asuin silloin Kööpenhaminassa ja silloin ekan vuoden aikana mä osasin suhteellisen huonosti kieltä. Mulla oli paljon aikaa ja mä luulen, että mä oon sen takia kirjoittanut. Jos mä en olisi muuttanut ulkomaille, mä tuskin olisin alkanut koskaan kirjoittaa, koska sitä tarvetta ei olisi ollut. Mutta siellä Tanskassa, kun mä osasin huonosti kieltä silloin aluksi, eikä ollut oikein muutakaan puuhaa. Ja oli aika vähän sellaisia ihmisiä, joiden kanssa puhua suomea, niin kirjoittaminen tuntuu luonnolliselta tavalta viettää aikaa. Se, mistä mä kirjoitan, on tavalla tai toisella jotenkin liittyvä tähän ympäröivään maailmaan. Mutta se ei ole suinkaan tämän todellisuuden suoraa plagiointia paperille. Jos se olisi sitä, niin se olisi kyllä helvetin tylsää duunia. Mulle se ei ole mitään historioitsijan hommaa, vaan se on sitä, että kun laitetaan semmoinen sopiva soppa, ja tässä sopassa on sopiva määrä todellisuutta, sopiva määrä älyttömyyttä ja sopiva määrä huumoria. Ja ne sekoitetaan keskenään, ja siitä se syntyy. Mä olen mukana Rosan leffoissa Dive In, ja meillä oli mielettömän hauskaa, me kylvettiin mun yhden ystävän luona kylpyammeessa, jossa oli karamelliväriä, niin pari tuntia. Se oli mielettömän hauskaa. Ja sit mä oon ollut mukana sellaisessa, jossa rap-videossa, kun mä en tiedä sen nimeä, Strange People, Gay People, I don't know. Sit mun mielestä se on ollut mahtavaa. Kokemus. Se kirjoittaminen on mulle, niin kuin varmaan monet muulle sitä, että panee asioita järjestykseen omassa päässä. Se, mitä mä oon halunnut sanoa jollain storeilla, niin sitä mä en ole ikinä kelannut. Se ei ole mulle yhtään tärkeää, että mitä mä sanon tai mikä niiden sanoma yleensä on. Se, mikä mulle on henkilökohtaisesti kirjoittamisessa tärkeää, on se, että mä jotenkin järjestän asioita omassa kallossani. Yritän niin kuin hahmottaa tätä elämää omassa kallossani, ettei se pääsisi niin kuin täydellisen kaaoksen tilaan. Sääntömääräinen. Ouch. Vuosi. Mutta hän ei kiinnittänyt siihen mitään huomiota. Hän tunsi itsensä vieraksi ja kaikki mitä hän näki ja ajatteli vaikutti hajanaiselta. Hän ei muistellut tapahtumia mennessä ajassa, mutta hän saattoi yhä tuntea miehensä hajun parisängyn lakanoissa. He olivat kyllänneet kaikki unelmat. Onnesta ja laupeudesta he olivat valmiita lähtemään. Tämä on eka lause mun seuraavan bestseller-romaaniin. Mitäs tällä tarkoitat? Mikä on tää juttu? Kuule, siitä on niin kauan sit, kun mä ton kirjoitin, että mä en kuule voi muistaa. Et se voi niinku itse kelata. Niin tää kirjoittaminen perustuu lähinnä tällaiseen yläpään työskentelyyn. Sä työskelet aivoilla ja rasitat niitä helvetisti. Mut sit tää maalaminen on niinku tällaista alapäähommaa. Siinä ei tarvi oikein kelata muuta kuin piirtää vaan kaikki se, mikä tulee suoraan tuolta alitajunnasta. Mä voin sanoa, että maalaaminen on vapauttavaa hommaa ja kirjoittaminen ei aina läheskään ole sitä.
Paitsi mitä ahdistavampi se story on, sitä vapauttavampaa sen kirjoittaminen on. Sä rupesit väittämään, että niin sä oot nimenomaan taidemaalari eikä kirjailija. Mitä? Mä en oo semmoista väittänyt ikinä. Koska? Joo, oot väittänyt. Te kirjoittamatta on aivan helppo olla, mutta ei piirtämättä ei voi olla. Niin, mutta eihän se sitä tarkoita, että se, että mä siitä mikään taidemaalari olisi. No melkein. Ei. Mähän pystyn noin kirjoittamatta täysin, kun mä oon lopettanut kirjoittamisen kokonaan. Joo. Mutta kyllä mä pystyn noihin piirtämättäkin. Vittu, onhan mä nytkin ollut vaikka kuinka kauan, että mä oon piirtänyt mitään. Mut mähän voin väittää mitä tahansa, mutta mä voin olla sitten taas ihan eri mieltä heti seuraavana päivänä. Niin, mutta hyvä on tarttua kiinni, kun jotain väittää. Niin. Mutta en tiedä, siis kyllä mä haluan jatkaa sitä öljyhommaa sitten, että nyt kun mulla on se parakki tuolla Suutarilassa, niin se ei ole nyt ihan valmis, mä oon vasta sisältä maalannut sen. Siis sen. Ja siihen pitää laittaa yksi iso ikkuna lisää. Niin meinaan tehdä sitten isompia duuneja kanssa. Mutta mä oon tehnyt muuten, musta, valkea, harmaita on nämä duunit. Että mulla on vielä edelleen vaan ne 2 purkkia öljyä. Et mä en oo laajentanut vielä tätä väriskaalaa. Jaa. Et oo vielä ruvennut koloristiksi. Hei! Tank girl! Mä en jaksa maalata tätä. Tulisit sä maalata? No. Tää on niin kuva, että mä en jaksa tunnetta mitään. Mä tsiikaan itessä. Mitä väreä? Sä voit laittaa ihan mitä sä haluut. Et mitä sulla tulee mieleen, sit ota jotain ja laittaa. Niin sit tulee vittu hyvä. No niin, millä väriä mä laitan noin ton pään? No, ota tosta mikä ekana tulee, niin vetä se sille. Suoraan itsestäni tai mun omasta elämästä mä en ole tähän mennessä kirjoittanut yhtään storia, enkä maalannut yhtään taulua. Kirjat on hyviä ja mulla oli aiemmin sellainen käsitys, että se on pelkästään se kirjailija. Kun niissä kirjojen kansissa on näitä piirustuksia ja mä en paljon muualla niitä ollut nähnyt ja ne on niin pässin näköisiä niissä kirjan kansissa. Ne on sellaisia niinku ikkunaverhokankaan kuvioita niissä kansissa. Ja muutenkin, niin mun mielestä ne piirustukset on aina, melkein aina, aivan perseestä. Mut sitten tauluja, mitä mä oon nyt nähnyt, tuolla on kuppilan seinällä on, niin sitten hyviä, niin nyt on joutunut muuttamaan käsitystä sillä lailla, että se on kuvataiteilija kans. Tosiasia on se, että mä en osaa oikeasti piirtää mitään. Että se, miten mä osaan piirtää, on tää mun oma staili ja siihen se loppuu täysin. Ehkä tärkeintä sekä kirjoittamisessa että maalaamisessa on se, että löytää sen oman stailin ja että siinä omassa stailissa on jotakin ainutkertaista. Mä en usko, että muita kriteerejä on ylipäätään siihen, että onko joku kirja tai maalaus hyvä. Jos se on omaperäinen, niin silloin se on aina hyvä. Tapasin Roosa joskus vuonna 79 tai 80 Lepakossa tai jossain täällä näin. Huittelemassa. Se oli silloin semmoinen rääsyläinen, lappilainen, pirukova kommunisti, joka liehu kaiken maailman liehupartaisten vaihtoehto ihmisten kanssa. Silloin kelas vähän, että mikäköhän toikin oikein on, mutta sitten kyllä se puhui ihan niin kuin silloin niin kuin ihmiset puhui ja sanoikin jotain järkevää ja muut vastaavaa sellaista. Sitten joku sen vuoteen nähnyt sitä ollenkaan jossain liehu jossain muissa vaihtoehtokuvioissa. Merkillinen lappalainen noin. Tämän koko taiteilijauran aikana mä oon yrittänyt pitää mielessä sellaista seikkaa,
että maalaamisesta ja kirjoittamisesta ei tulisi mulle liian tärkeä osa mun elämää. Eli mä oon yrittänyt pitää kaikenlaista muuta touhua yllä ja vireillä tässä sivussa, että elämä ei pelkistyisi pelkäksi maalaamiseksi tai kirjoittamiseksi. Niin kuin mä sanoin jo tuossa aikaisemmin, niin se ei ole kyllä aina helppoa, koska välillä kasantuu hommia ja sitten keskittyy johonkin pitempiäkin aikoja ja sitten vaan yhtäkkiä taas huomaa, että vittu, sitä on pelkkä maalari. Sitä mä oon miettinyt useasti, että jos mä en tekisi tätä hommaa, niin mitä mä haluaisin tehdä? Ja mä oon päätynyt semmoisen tulokseen, että mä haluaisin olla savotan kokki. Eli olla niinku sellaisen vanhakantaisen metsurisavotan kokki. Se olisi niinku oikeastaan se, mitä mä haluaisin tehdä, jos mä en olisi valinnut tätä tietä. Sä kiksee jostain ihme kaloista. Tai ihan mistä tahansa. No. Ja siinä hyvää maatu. Tjep. Kalat. Hei, mulla tarttu! Tarttuko? Voi vittu. Nappas! Ihan oikeesti! Joo, joka kun sä heilutat, niin se nappaa, koska silloin se... Ihan oikeesti nappas. Kiihottuu. Mut nyt sillä me... Hei, nyt nappas taas! Niin, varovasti, anna rauha. Eikö, anna mitä kokeilla, mun pitää kiinni. Tehdä? Ei oo kiinni, kun se nappas. Sit nostat tosta siimasta, veät siimaan. Sitten kun perkeä. Se nappaa, niin mitä mun pitää tehdä? No nostat tehdä? Näin. Joo. Vittu, kaksi kertaa nappas. Hyvä. Eikö semmonen jörikän tuntunut? Se on ihan selvästi. Tulee tänne, niin selvästi. Mutta se ei ollut iso varmaan, mutta se oli jonkun kokoinen. Katsotaan se mado. Mulla oli niinku pitkään sillä lailla, että matkustaminen oli mulle helvetin tärkeetä. Että se oli niinku ainut tapa pysyä hengissä. Mä ostin tiketin junalipun Helsingistä Moskovaan. Sitten Moskovasta jatkoin matkaa. Meni Omskiin, sitten Novosibirskiin, sitten Irkutskiin, sitten Ulan-Udeen. Ja sitten jatkoin tätä rataa pitkin tänne Vladivostokkiin, joka on kaikista kauimmaisen paikka Neuvostoliitossa. Ja se on suoraan Japania vastapäätä. Mongolia oli ihan uskomaton paikka. Se on uskomattomin paikka, missä mä oon ikinä käynyt. Ja mä liityin Suomi-Mongolia-seuran jäseneksi sen jälkeen, koska se on niin mieletön paikka, että mä suosittelen sitä kyllä jokaiselle matkaajalle, joka haluaa kokea jotain tosi erikoista. Esimerkiksi tällä, että Ulaanbaatarissa niin oli yksi ainut kahvila, nuorison kokoontumispaikka. Siinä oli puulattia, sitten semmoset jyrsityt pöydät ja jyrsityt penkit. Ainut mitä siellä myytiin oli lampaan ihrasta valmistettuja keksejä, jotka maistuu siis niin kaaheelle. Ja sitten limonadia, jossa yhdessä lasillisessa oli varmaan 70 palaa sokeria. Mä oon kirjoittanut tässä vuosien varrella muutaman elokuvakäsikirjoituksen ja tavallaan nämä mun omat pienet leffat ja ohjaukset niihin ja käsikirjoitusten teko on oikeastaan suoraa jatkoa kaikille, mitä mä oon aikaisemmin tehnyt, mutta toisaalta se on täysin uusi ilmaisumuoto mulle ja kaikki se välineistö on tietysti täysin uutta. Syksyllä 90 ja talvella 91 me alettiin mun friendien kanssa tekemään 6 tollasta pientä 8 millin leffaa. Joo, me kuvattiin se pätkä silleen, että oli helvetin kylmä ja oli joku helmikuuta. Mä makasin kauheassa darrassa himassa ja Tartsan tuli sinne ja sanoi, että 30 minuuttia aikaa, meidän pitää olla Seurasaaressa. Sitten mentiin sinne, mä ajattelin ajattelemaan mitään kummempia. Sitten nämä muut oli kuvannut jo muu siellä ja tehtiin vitun nopeasti se pätkä. Se ei varmaan mennyt vajaa 30 minuuttia. Sitten lähdettiin veke, tultiin lepakkoon kahville. Se oli ihan jees. I'm a big size guy.
kind of motherfucking something, and if I exist, it can't be a bad thing. I tell you, Will, you better stay home with your mom and dad and food pudding bowl. Näissä mun näyttelyissä mä oon pyrkinyt siihen, että avajaiset on se näyttelyn tärkein hetki. Ripulloon pantiin mies, pien elefanttimies. Aina silloin kun hän on mukana, niin silloin tapahtuu. Sanotaan, että hänen viimeinen näyttelyn avajaistarjoilu ja koko toi sählinki, mitä täällä silloinkin oli, niin sehän oli totta valtavan mielenkiintoinen. Hänhän on erittäin positiivinen ihminen, että se on hyvin helppo työskennellä hänen kanssa. Ei ole koskaan mitään hankaluuksia eikä mitään tällaista. Mies, teppäs miehen työ, no en. Niin lausui mies, pien miestien suhteellisuuden miehuuden. Sen. Tämä duuni, mitä mä teen, on semmoista, että tässä tarvitaan helvetin hyvää fyysistä kuntoa. Ja tuon urheilun merkitystä, niin sitä mä en voi aliarvioida. Mulla on yksi idoli, se on toi Teemu Mäki, mutta se ei ole idoli taiteen alueelta, vaan se on mun urheiluidoli.